Good evening. Hyvää iltaa. What would you like to drink? Mitä sinä haluaisit juoda? Good evening. I would like an iced tea. Hyvää iltaa, haluaisin jääteetä. How about you? Entä sinä? Perfect. Täydellinen. I'll be back in a moment with the drinks and take note of what you would like to eat. Palaan hetken kuluttua juomien kanssa ja kirjoitan muistiin, mitä haluaisit syödä. Did you enjoy the meal? Nautitko ateriasta? Yeah, it was really good. Joo, se oli todella hyvää. Would you like some dessert or coffee? Haluaisitko jälkiruuan tai kahvin? Yes, I'll have a piece of cake. Kyllä, otan palan kakkua. Excuse me, waiter. Anteeksi tarjoilija. Please tell the cook that dinner was delicious. Ole hyvä ja kerro kokille, että illallinen oli herkullinen. All right, sir, I'll tell him, thank you. Hyvä on, herra, kerron hänelle, kiitos. What do you recommend for dinner? Mitä suosittelet illalliselle? Right now we have fresh sea fish, very fresh. Tällä hetkellä meillä on tuoretta merikalaa, erittäin tuoretta. And the meat. Ja liha. I recommend the sirloin. Suosittelen ulkofileetä. Okay, then sirloin. Okei, sitten ulkofileetä. An excellent choice. Erinomainen valinta. What time the kitchen close? Mihin aikaan keittiö sulkeutuu? At 10 o'clock p.m. Kello 22:00. Where are the toilets? Missä ovat vessat? They are the back on the right, madam. He ovat takana oikealla, rouva. Thank you very much. Kiitos paljon. We have a reservation for two. Meillä on varaus 2. Can you tell me your name? Voitko kertoa nimesi? Hei kiitos.